Pendolino siitä. Sehän voisi olla ihan. Joo, tämä on syntynyt Mä ajattelin, että siihen pitäisi ehkä tehdä joku päivitys muuten nyt näiden uusimpien uutisten kanssa. Hodari 2 nakilla tai joku. Sehän oli nyt lehdessä. Mutta niin sen verran on seurannut uutisia. Paras Pendolinoon liittyvä uutinen itse asiassa, mikä löysin, oli semmoinen, että Pendolino lähti myöhässä, koska konduktööri tuli myöhässä töihin, koska se oli tullut töihin Pendolinolla toisella Pendolinolla, joka oli myöhässä. Niin tämä on siis, eli tämähän on Pikajuna Meksikon kappale, mutta se on päivitetty nykyaikaa. Ja ei ole Meksikon maa Suomi. Ja ei ole Pikajuna, vaan Pendolino. Pendolino Suomessa, eikä olla aikataulussa, tottuneesti kuuluttaa kuljettaja. Vika on moottorissa ja ratti epäkunnossa, ja jotain ihme luntakin tippui taivaalta. No joltain taisi unohtua yksi pieni asia. Paskimmat junat tehdään Italiassa. No toimii ne aina silloin tällöin, paitsi talvella. Kuka vittu näitä oikein päätti tilata? Mutkassa hieman kallistaa, aika monia oksettaa. Vaunuun astuu 2 miestä sinisen puhuvaa. Viiksi Pete Hilseppat, konduktöörejä molemmat, kumpainenkin suurta leimaisinta heiluttaa. Matkaliput katsotaan, Viiksi Pete ilmoittaa, Hilseppat on innoissansa, kädet hikoaa. Jos et ehtinyt asemalta ostaa lippua, lisää maksu on 6 euroa. Ravintola vaunussa, kaikki on perkeleen kallista. Puoli litraa vettä maksaa yli 2 euroa. Silti riittää juoppoja, jotka horjuu päälle mutkassa. Ja kaikki paitsi kalja lämmitetään mikrossa. Vessoja on harvassa, puolet epäkunnossa. Toimii kun junan vessa on paska sanonta. Haisee pahalta eikä kehtaa jättää raitoja. Ja yllättävän epämukavia on runkata. Menikö pornolaulun puolesta? WC-pistoke paikalla, stressaantunut tunnelma. Liikemiehet suunnittelee markkinointistrategioita kofeiinin voimalla. He antavat kaikkensa, jotta maailma olisi huonompi paikka huomenna. Rikkaimmat kaikista istuu bisnesluokassa, vakavina selailevat taloussanomia. Jos Nokia nousi yli 4%, on varaa ottaa vielä toinen kuppi kahvia. Opiskelijakortilla pääsisi puolella hinnalla, mutta siltikin tulisi halvemmaksi mennä autolla. Kuuntelin liikenneministeriä, se sanoi julkisia käytä, no ennen kuin neuvot muita, ota pää pois perseestä. Vihdoinkin perillä, yli puoli tuntia myöhässä, hakemaan tullutta kaveria hieman kismittää. Mutta kaikki kääntyy parhain päin ja päivä pelastuu, kun bisnesluokasta ulos astuva mulukku kompastuu. Kiitokset teille kaikille. Kiitos kun halusitte tulla. Hyvää illanjatkoa. Ismo Leikola, minä olen Stan Saamela. Kiitos Sipon kirjasto. Kiitoksia. Ja hei, pitääpä muuten nyt ihan tähän vielä mainostaa, että jos tosiaan innostuitte tästä, että keikalle, niin sinne, tässähän mulla on vielä ennen joulua, olisiko mulla pari keikkaa tässä lähellä. 4. ja 5. päivä on Helsingissä Forum-teatteri. Eli vielä mahtuu. Muut on loppuun myyty ja mä käyn katsomaan. Toissa saa vielä muutama lippu, mutta ne on lähimmät. Ja varmaan tohon, mä oon muutaman kerran, tai 2 kertaa kun täällä Topelius-salissa siinä Nikkilässä. Mutta voi olla, että sinnekin tulee vielä keväällä. Tai kesällä. Keväällä vaan pitää mennä Amerikkaan, niin ei mehän montaa täällä. Mutta kiitoksia minun puolesta ja hienoa olla Sipoossa. En aio muuttaa pois. Ainoa toinen vaihtoehto on Los Angeles, mutta
Mutta oikein hyvää illanjatkoa. Kiitoksia paljon. Kiitos. Hei.